No niin, Jan Latvala. Meni vähän pidemmän kaavan mukaan tänään, niin kerro pelistä. No joo, ei siinä ihan hyvin päästiin eka erässä hommiin mukaan ja ajoittain vietiinkin peliä ja johdettiin. Ja en tiedä, toisessa erässä vähän lepsähti ote. Tietysti meillä jäähyjä aika paljon. Ja alivoima tapettiin hyvin ja sitten taas toisaalta ylivoimalla ei saatu oikein mitään aikaa. Että siinä olisi ollut ehkä ratkaisun paikka ylivoimalla, mutta ei tänään kulke. Tulitte tosi kovaa siihen peli alkuun. Miten sen olisi saanut sen niin kuin otteen pysymään pitempään? No se, en tiedä. Se on tietysti haastava 60 minuuttia pitää samanlaista otetta, että peli vähän ailahtelee liikaa. Että ei oikein saada semmoista ehjää 60-pistä. Mutta se on nyt jo hyvä alku, että päästiin heti peli alusta tänään mukaan ja siitä pikkuhiljaa erää kerrallaan ruvetaan parantamaan. Löytyykö joukkueesta itseluottamusta vielä kuitenkin ihan hyvin? Totta kai joo, eihän tässä mitään niin kuin päätä pensaisin painella. Että kuitenkin hyvä piste tänään ja huomenna tarjolla taas 3. Mitäs valmentaja Suikkanen painottaa kopissa tällä hetkellä? No tietysti, niin kuin sanoin, niin toi meidän ylivoima ei tänään ollut ihan parasta mahdollista. Että sillä, siinä olisi ollut paikka ratkaista peli meille, mutta ei siinä hyvää pistettä. Hyvät palauttelut ja huomenna ollaan taas valmiit sitten. Mikä teidän kokeneiden pelaajien rooli on tällaisten vaikeiden aikojen käsillä tuolla kopissa? No totta kai tietysti yrittää tsempata ja omalla esimerkillä niin kuin näinä vaikeina hetkinä, no jos ne nyt on vaikeita hetkiä, mutta kuitenkin näyttää esimerkkiä ja sitä kautta, mutta ei sen ihmeempää, että kyllähän se sieltä joukkueen sisältä lähtee muutenkin sitä tsemppiä. Teille tuli Niemi maali, mitä vaikuttaa pakkien pelaamiseen? No tietysti maailmanluokan maalivahti, että se tuo semmoista itsevarmuutta varmaan jokaisen peliin, kun on oikein huippumies maalissa.